No mikä meno? Paska, tässä kuulais. Tänään oli... Oi, koettua nähdä. Joo. Tää on yllättävän, mitä 5000 mailia. Joo. Kyllä käy näinkin. Joo. Viimeksi Anton ravi tuossa Wienerschnitzelillä. Niin. Tällä on helpompi organisoida. West Hollywoodin sykkeessä. Joo, ehdottomasti kyllä. Miten päivä sujuu? Erittäin hyvin. Tää on ollut ihan hillitön viikko. Niinku laidasta laita Hillary Clintonista Valkoisesta talosta, niin tänään oltiin Comptonissa siellä, missä jengi tappoi toisiaan. Kun mä aloitan uuden harrastuksen eli kävelyn, niin mä oon dallannut 10 kilsaa päivässä. 5 kilsaa studiolla 5 back. No joo. Saa vähän niinku... Pystyy polttamaan enempi. Ja tulet sä yöllä vai? Joo. Yöllä niinku 2 jälkeen. Mitä? Monta tuntia sä nukkuit? En mä ehtinyt nukkua suunnilleen 3-4 tuntia. Ehkä vähemmän. Voi hellalla tässä. Milloin sun matka jatkuu sitten? Oot sä nyt täällä yhtään? Nyt mä oon tän viikonlopun täällä. Okei. Noin. Ja maanantai-aamuna lennän Geneveen. Kun mietin tätä Dignity-hanketta, niin ensimmäiseksi mun tuli mieleen niin sun pokka asenteena. Minkä se on jäänyt? Mikä se pokan filosofia lyhyesti on? Niin, pokan filosofia on siis lyhyesti kiroilemalla. Siis on kuitenkin se meidän Mikko Henrik Julius Paanasen klassinen, että jos meno ei miellytä, niin aina voi panna vittua. Ja mun mielestä siitä on hyvä lähteä elämäpinkkinä. Tarkoittaa vaan sitä, että tee sitä mitä haluat tehdä. Ja tee sitä täysillä. Ei tässä nyt ole hirveästi pelimerkkejä eikä aikaa kellään jäljellä. Varsinkin 2012 lähestyy ja Maija-kalenteri on vetää viimeisiä henkäyksiä, mutta mä uskon, että sellainen urpomainen painaminen eteenpäin vaan läpi harmaan kiven, mikä suomalaiset sujuu varsin mainiosti, niin musta tuntuu, että se on niinku hyvä lähestymiskohta kaikkeen. Koska kyllä kaikilla on unelmia ja mä uskon, että suurimman osa niistä voi toteuttaa. Mä aina arvuttelen oman pokkani niinku volyymia niinku päivittäin. Ja en mä tiedä, ehkä se on semmoista niinku Vermon ravirataosastoa, että laput silmilleen vaan katsoo eteenpäin tunnelivisio vaan yhteen suuntaan ja keskittyy siihen asiaan eikä anna minkään muun painaa. Tavallaan härskii, mutta kyllä se myös on ainakin meidän tapauksessa tuottanut tulosta. Et antakaa latua tyylisesti. Et vähän juhamietoa ja antaa sen rään valua. Ei sillä ole mitään merkitystä. Pääsee, että sieltä pääsee, että sukset luistaa.